Se on morjesta. Viimeksi mä valittelin, kun ei mikään oikein toiminut täällä meidän HGUlla. Sitten mä tuossa vähän tutkiskelin asiaa, niin siellä oli pelin päivityksessä maininta, että joillain ongelmat saattaa jäädä päivityksistä huolimatta, jolloin täytyy ottaa uusi tallennus. No, mä aloitin uuden tallennuksen ja vedin sen niin sanotun tutorialin siinä läpi ja tallensin siihen. Ja sitten samana iltana tulee kolmas päivitys peliin, missä lukee, että jälleen vanhat tallennukset pitäisi toimia. Ja mä olin aika lailla tyytyväinen, koska mulla on 5,5 tuntia vissiin pelattuna tätä tallennusta, mutta nyt meillä on täällä noi paikat valmiina. Mitkä pitäisi ollakin. Joten... Ei, toi suodatin. Meidän piti sen vaihtaa. Mistä se vaihdetaan nyt sitten? Nyt täytyy mennä kyllä... Airfilter. Täytyykö mulla olla siinä sit kuitenkin se... näyttää, mihin kohtaan tää on tän tallentanut. Anabi HQ, 20 tonnia. Tohon meillä ei oo sitä perkkiä, joo. Sit mä itse asiassa huomasin täältä tällaisen homman, että kun mulla on tää joku parempi versio ostettuna, niin täältähän löytyy ostettuna tommoset jo. Ei, missä ainakaan siellä pihalla, missä äsken näkyy, mutta mulla nyt pitäisi olla toi workshoppi. No nyt näkyy pihalla, mä en tiedä missä se toinen on. Kannattaa vielä kerran varmaan myydä molemmat. Mut taas tosta. Mä en nyt ihan tarkalleen ymmärrä. Missä toi nyt sitten on toi workshoppi? Mulla on kerran semmonen ostettuna. Tossa on edelleen niinku toi. Oliko mun tänne nyt jotain? Ei. Nyt onko tässä edelleen jotain bugia? Se on toi taaempi tuolla. Eli ajetaas auto nyt sit sinne.
niin, nyt. Töötti olikaan. Kuollaan. Katsotaas nyt. Ei. Tekemään edes mitään, kun tän nostaa tänne. Vähän energiajuomaa siihen väliin. Täytyykö sitten kuitenkin olla niinku... Katsotaan, onko tää korjattu, koska tämähän... Nyt on ollut prosentit ainakin. Okei, vaihdetaan. Vaihdetaan radiaattori nyt siitä joka tapauksessa. Eli tästä ei edelleenkään tiedä, mitä toi... Mitä toi tarkoittaa toi... Toi E-tä pidetään... Mä en niinku käsitä, miten toi, miksi hiirellä sitten... Kun se on välilyönti siellä. Siellä ohjeissa, mutta. Aha, nyt sitten. Okei. En taju yhtään. Mä en edelleenkään mä en ymmärrä, mistä toi suoratin vaihdetaan. Joo, valot tarttis. Tarttis kyllä. Niinku on uutta tullu, mutta tota... Kohan mulla täällä ajovaloi? Varmasti ole, ei. Me lähdetään. You have honored. Mitä? Äh.
Ai niin, itse asiassa jätetäs tää... Mä tähän... Mennään vielä tonne tietokoneelle. Tonne. Nyt meillä on vaan toi. Ja. Oi, nyt kaatuu koko peli. Okei, sinne ei kannata mennä. Koitetaas. Pikkasen on vielä niinku tommosta bugin tynkää tässä. Tässä tota. Eli siitä korjauksen minipelistä täytyy laittaa kyllä palautetta. Ja sitten tota... Kone. Niin sit suodattimen vaihdosta korjauksen minipelistä. Ja sit ei voi mennä kattoo tonne. Katsotaas mihin kohtaan tää tän tallentanu. Ja... Kontrollit ei pysy. Noin. Se on tohon nyt tallentanut. Joo. Nyt on muuten pakkasta jo, vaikka käytännössä keskikesä. Elikkä kompuutteri. Noin pois. Noin. Nyt toi. Toi teksti on tossa kans nyt koko ajan. Kiva. Missäs täällä on lähin? Mennään huoltoasemalle, eli se per. Taas tohon valot päällä. Ärsyttävä, kun toi teksti nyt jäi tohon. Mitä eroa tässä autossa on. On tän saa tosissaan ilmatteeksi. Mä en kyllä tykkää noista sarvista tossa yhtään, mutta... Tää nyt voi ehjä, niin käydään nyt tän kanssa. Älä tuu sieltä. Jumala. Au.
Ei, nyt se lähti. Jee. Niin epämääräinen toi kepsi, että ei oo tosikaan. Kummalla puolella se huoltoasema on kuollut. Mennäs kattoo millaista vaurio tuli. Not need. Okay. Sulla on valoja. Tommonen meidän piti ostaa kans. Eikö sulla on mukaan? On oikein kunnon huoltoasema. Ostetaan tosta hodari. Toki oikein isompi nälkä pitää. Kolmet hodarit, mitä? Älä viitti. Myyks sä painkillereen kans? Et? Ei vitsit sentään. Mitä en mä tiedä, minne mä oon menos. Kauppa on tuolla. Ei yhtään mikä tässä on nopeusrajoituskaan. No. Mene varmaan mua sakot. Siit saa ku syö roskaruokaa, niin maha kipeeks. Hihi, vitsit. Kaikkea siistiä tässä kyllä on. Elikkä tuolta. Tuo on nyt pikaseen kattomassa. Tuolla olisi ollut cool Antti. Hei, painkillers. Tässä niitä ne. Täällä on näköjään joka rekassa nämä samat. Tommoselle ei kyllä tehdä saksan tiputettua tästä jotenkin. Mä muistelen, että ne sai jotenkin tiputettua täältä drop item.
mitä, mistä mä saan sitten ne ajovalot? Mistä ne niinku korjataan? Mä edelleenkä niinku ymmärrä, että... Millä tohon näkymään pääsee? Sitten täällä, tuolla lukee Space. City Workshop. Suodattimen nyt pitäis... Jos tota menee nyt katto. Kone on käännis pystyyn. Tolle. Noniin. Mä tajusin. Takas HQ:lle. Ja joku on mennyt katolleen siinä taas. Kun muu ajaa siis ihan samalla tavalla kuin minäkin. Älkää siellä nyt kolaroiko. Joo! Ei ollut mun syy. Ei ollut mun syy. Ei. Ilmeisesti niitä ajovaloja ei pysty niinku ostamaan mistään, että ne täytyy käydä niinku varsinaisella korjaamolla sitten korjaamassa. Vaan sitä, että uskallanko mä tän tonne parkkiin pakittaa, kun tuntuu, että se on vähän hukinen. Inspottis. Tää?
Onko näille niinku määritelty, että on niinku tuolla valot? Tähän sytty valot. En mä ymmärrä. Meni vähän sivuun nyt, mutta... Noin ainakin pois, eli kun ajovalot täällä oli. Eli ilmeisesti tää ensimmäinen on nyt varattu sit tolle. Tätä se täältä pakkasesta nyt tonne sisälle sit takas. Tää on jumis täällä. Oho, sinne meni taas tonni. Katsotaan pystyisikö tän nyt ajaa tähän. Joo. Niin nää on määritelty. Noin paikat, että mikä on millekin. Sitten me avataan nyt tämä. Ja nyt näkyy. Tää kertaakaan näkynyt. Ei. Tää ei toimi. Se on nyt ihan sama mitä mä tässä... Jos aseeseen ei nyt ainakaan oo... Eikä se auta vaikka mä sitä näpytän täällä, niin... Se ei toi hiirikään varmaan oo. Entäs jos mä pitän tuossa eetä pohjassa ja... Niin. Työkalut vaan rikkoutuu, mutta... Niin nyt se... Mä oon nyt käytännössä kaikkia mahdollisia näppäimiä tässä koittanut. Tää ei vaan niinku toimi. Tääkin välillä niinku vaan bukaa silleen, että tää ei ilmestykö ja sit se pääsee menemään niinku läpi asti, niin... Tässä on X-ää välillä pohjas. Mikä tää voi mikä tatin pyörityskään olla? Niin. Jos mä nyt helppaan tästä... Ei vaihda sitä. Entäs jos mä teenkin tän niin, että mä klikkaan ja alun perinkin tähän...
Okei, nyt tässä on kaksi näitä. Mitä hittää? Mitä täällä nyt tapahtuu? Mikä? Mikä muu näppäin se voi olla? Tää ei vaan yksinkertaisesti niinku toimi. Mä niinku ymmärrän tän minipelin logiikan, mutta tää ei vaan niinku... Se ei vaan toimi. No, lisätään sitä. No nyt oikea ääni jäi bukaamaan tonne, mutta... Eiköhän meidän korjaukset nyt ollut tältä erää sit tässä. Mun täytyy pistää palautetta sinne pelin tekijöille, mut se on tältä erää. Morjestaan.